Otteluennakon tarjoavat K-Rauta Masa ja K-Supermarket Torikulma. No niin, PK-edustusjoukkue jatkaa lauantaina sarjaa taas kello 16 Kankaalla. Kapteeni Vili Toppinen, millä mielellä kohti lauantaita? Kyllä sitä aina pelipäivää ootte, että se on kumminkin se pelaajan juhlapäivä niin sanotusti. Ja toivotaan, että Lehtereille saapasta kannustaa ja kannustamaan. Toivotaan, että me pystyttäisiin siihen kannustamiseen myös vastaamaan. Että saataisiin hyvä peli ja voitto alle, niin siitä olisi hyvä jatkaa viikonloppuun. Kyllä, vähän epävakaista keliä luvannut, minkälaista se on pelata pienessä vesisateessa. Kyllä se itteni aina vähän sytyttää. Itse tykkään kyllä siinä. Vielä jos olisi sankkurilla, niin olisi vielä parempi, mutta ei siinä mitään valittamista. Kyllä. Mille se on näyttänyt noin puolustajan silmi PK-alkukausi? No tietynlaisia omia pieniä virheitä siellä on, mitä on kumminkin suht helppo korjata, kun keskitytään vaan niihin. Ja kumminkin ihan paikka ei ole ihan kohtalaista peliä ollut tässä mennessä kautta. Niin on siinä maalipaikkaa ja ollut sitten on tullut vähän semmosia helppoja vastustajalle. Mitä niin, mieltä olet niistä? Eihän niihin totta kai tyytyväinen voi olla. Halutaan parantaa niitä ja katsotaan miten saadaanko parannettua lauantain peliä. Kyllä. Minkälainen on Sulimanit tulee vieraaksi? On tuttu joukkue. Mitä ootat Sulimaneilta? Pystyykö yllättämään PK:ta millään tavalla vai minkälaisella? No varmasti tulevat kovasti alkuun ja mitä muistelin, niin aika kaksinkamppailu vahva joukkue, mutta kunhan vaan palloa liikutetaan ja pistetään kaveri juoksemaan, niin siinä on meidän evät. Niillä eväillä pitäisi kaatua. Kyllä. Tärkeitä sarjapisteitä todella tietysti jaossa. PK:lle tulee pätkäsopimuksella, 2 ottelun sopimuksella pelaamaan Eetu Rissanen. Onko Eetusta apua joukkueelle, mitä luulet? Sanotaanko näin, että varmasti kelle vaan olisi apua Eetusta. Eetunkin on tuntenut niin monta vuotta, että mukava saada kyllä taas tänne sinivalkoissa pelaamaan. Kyllä. Toivotaan, että maalipaikka jo tulee, niin pitää saada pallo vaan sinne maalle. Kyllä. Kyllä. Joo, kello 16 lauantaina Kankaalla PK Sulimanit, ottelu vapaa pääsy. Eikö hoideta pisteet kotiin? Pisteet jää tänne. Hyvä, tsemppiä. Kiitos.